Korvatunturin linjat ovat tulipunaisena. Otetaan seuraava puhelu. No hei Pukki, se on Sirkka, kun soittaa Savonlinnasta. Hei hei, ja hyvää iltaa. No hyvää iltaa sinullekin. No, mitenkäs Sirkan joulun odotukset on mennyt? Voi Tokki, se hiljataan menee. Sitä ei ole tässä suolta, kun se mei hukkoon taas lähtee sinne Käyräsaaren joulusaunaan. Niin tulisit siellä Pukki lämmittää minun pirttiin jouluaattona.